Jätin tosiaan äärimmäisen turhauttavaan tilanteeseen, mikä on tietysti niin kuin tässä pelissä täysin normaalia, koska se on tämän pelin normaali olomuoto on niin kuin turhauttavat tilanteet. Mutta kukkalaudalla pitäisi ritaria vastaan taistella, siinä on muutama kikka, mutta ennen sitä testataan soundtaloja. Se on muuten sillä lailla, että pojat, me hävitään tää peli. Joo. Eli niin kuin, ei muuta kuin eteenpäin kohti uusia pettymyksiä. No niin, se iso kaira voisi tulla nyt. Täytyy varmaan säätää näitä mun ääniä vähän isommaksi. The Game 2 varten. Mutta joo, kauhua on siis nyt luvassa tästä lähtien sekä Dark Soulsin että niinku Haunted Demodiskin että sitten niin Get to Game, Welcome to the Game 2 niinku parissa. Koska eihän Halloween saa kenelläkään olla kivaa. Nyt täytyy kyllä pyhästi luvata, että jos tonne pääsee, niin se on sitten siinä niin. Terve kaverit. Ei tosta tietenkään pääse ohi taistelematta. Ja suoraan vastapalloon. Mitäs tää nyt? Takasin tänne näin. Ota vastaan iskut kuin mies tai jättimäinen prostipatsas. Onnistuuko? Tohon on ainoastaan yksi oikea vastaus. Se on taas, että riippuu kerta, keltä kysyy, onnistuuko joku asia. Mehän jo itse asiassa onnistuttiin. Se on muuten sillä lailla, että pojat, me hävitään tää peli. Tuli toi ääniviesti. Joo. Totuuden sanoja. Mehän päästiin tonne niinku jo tunkeutumaan ritarien ohi. Mutta sitten, kun mä sytytin nuotio, niin mä unohdin, että siinähän täytyy restata siinä nuotiossa. Muuten se on spam pointti, ei siirry uuteen nuotioon.
koska mikään ei saa olla helppoa tässä pelissä. Pitää olla joku pelimekaniikka, joka on täysin käsittämätön. No on kyllä kivat koristesiivet noilla kavereilla. Nice. Joo, niinpä. Mä haluaisin kato pullata sen vähän tänne päin, että pääsee tökkimään alas, mutta... Joo. Et sanotaan nyt niin, että tätä kohtaa on ihan kohtuullisesti tullut jauhettua. Toisaalta mistään niinku hämähäkki jutusta ei voida vielä puhua. Okei, toi oli kyllä... Onks ne hakeutuvia? Kai ne sitten on. Onneksi ne korjaa sen nuotiolla istumisen myöhemmissä peleissä. Niin, mutta kun tää on remastered versio, niin miksei ne ole tähän sitä korjattu? Kysyn minä. Toi oli muuten ihan täysin... Siistii, ne hakeutuu noin nuolet. Nyt menemme nuotiolle ja nyt me restaamme siinä, että tämä niinku pahuksen spawn pointti varmasti siirtyy. Niin, terve taas muuten. Hetkinen, onko mä nyt restannut tässä näin vai en? Oon mä ilmeisesti nyt restannut sitten. Onko mä restannut? Saat todistaja. Onko mä restannut? Wignestain. Pääsin eteenpäin. Onko mä nyt varmasti restannut, kun mä oon tässä näin? Nyt tulee vainoharhaiseksi näistä tilanteista aina. Jo siinä vaan tuossa piti rollata tuossa... kukkalaudalla, niin se on sitten mitä ei yleensä rupeisi tekemään, mutta taktisesti, joo olen. Mä pidän sitten sut tosta. Tässä oli niinku muistaakseni kiva kaveri naapurissa, koska me emme ole saaneet vielä tarpeeksi turpaan tänä päivänä, niin nyt niinku... Tässä on tämmönen... Kaveri, joka ei stakkeroinut muuhun. Tappaa meitä kailan lyöntillä. Mä en päässyt rullaan täältä. Ihan sama. Täytyyhän tässä... No niin, nyt synnyttiin oikeassa paikassa. Erinomaista. Nyt mä oletan, että tää peli on jatkuvasti pissinyt pelaajan päälle. Niin mä epäilen, että tämä on nyt miimi. Mut jos se on, niin me tapetaan se. Ei ollu miimi. Sunlight Medal. Mitähän noilla tekee? En tiedä.
Mitäs mä tarvitsin siihen? Kolme tonnia vielä sieluja, ei paha. Ei yhtään paha, respaako toikin? Tietysti se respa. Tai joka chesti ihan varmuuden vuoksi vaan. Okei, ehkä toi menee paremmin kielkilven. Mä otin vaan kahden käden niinku. Tää kaveri ainakin haastaa mua nyt ihan kohtuullisesti siis. Siinä on pitkä ulottuvuus ja... Miksi mä en saanut sieluja takaisin? Ongelma vai onko mä oikeesti niin? Ei, mä vi... Ei, mä... Siinä tuli retrieval. Mä painoin nappia ja tuli retrieval. En saanut yhtään sielua. Miksi? Nyt niinku peli... En pysty tekemään itse. Ei, siinä tuli retrievali. Mä sain ne, mutta niinku se oli nollan verran. Joka jälkeen mä menetin sillä 12 000. Hieno homma. No. Tää on näitä kapereita. Näille voi tehdä tänne. Instant replayta, joo. Mä en oo sitä pistänyt itse asiassa toimimaan. Vielä. Onneksi nauhoittuu hyvin niinku tantattuu kyllä. Videot omalle koneelle. Mä tallennan näistä videoista aina mielellään niinku... Ai illuusio sen. Erinomaista. Niin joo, tossa olisi ollut tommonen akkuna, että siitä voi katsoa läpi. Täällä oli jotain tavasta. Instant replay olisi kyllä ihan hyvä pistää toimimaan. Tämmöisissä tilanteissa olisi ihan jees. Tästä menee jonnekin toi. Ja
tuosta pääsee johonkin hornaan. Tää menee kyllä aika lailla huitulla. Joo, en oo pistänyt siis insta-ripleitä toimimaan vielä. Jaa, siellä on yksi ritari. Oli käärmeen pää. Okei. Selvä. Pystyisikö ton päälle hyppään tuota portaikosta ja tappaan sen sille? Enemy ahead. Ei mua saa potkia. Kultakolikko. Tääkin näyttää tosi epäilyt, että enemy ahead. Hei, ei saa järsiä, ei saa järsiä, ei saa, ei saa järsiä. Ei saa järsiä, nyt ei ole edes joulu. Miimi söi mut. Haa, iski seinään. Saiskohan tuolta jotain kivaa tuolta miimiltä? No niin, nyt. Okei, ovella taktiikka, mutta toimi. Ritari, tässä on joku kuollut. Does not open from this side. Okei. Okay. Haa. Taidetta. Preste saan. Joo.
Tai me ei jinkseistä. Sopitaan niin. En saanut lyöntiä aikaiseksi. Sehän mä oon keulin. Hei. Kultakaupunki mun sydämeni kaipaa. Tuo nyt lähe vähän nolla. Pistin blokkia sinne, mutta ei toiminut. Tärkeintä on, että päästiin pois kukkalaadalta. Se on niinku semmonen päivän automaattinen piristäjä. Se ongelma, että jos sen... Hei, hyppäsin miekkaan. Siellä on tuskat murhet taistot vaiheneen. Sielunta. Ikinä ei voi olla liian tarkka. Tää näyttää katolta. Meillä on huonoja kokemuksia katoista. Mikä tolla on? Ja tuolla on kaveri kanssa. Korkeus view ahead. Selvä. Tässä olisi ehkä kivempi taistella. Ah.
Älä etelämies, älähän sinä huido etelämies, ota ohi. Pitäisiköhän mun taas se 10 tota noin hommata. Toiset portaat alas. Tässä on ikkuna, josta ne lapset voi tehdä itsemurhaa. Okei. Okay. Jaha. Katson, että teitä on kaksi, mutta niitä olikin kolme. Tai joku tärkeän tyypin. Hauska linnake kyllä. Mitään ideaa ei ole, mitä pitäisi tehdä, mutta sitten siellä löytyy jostain niin kuin, siihen maalaukseenkin löytyy niin kuin, avain ilmeisesti jostain täysin muualta. Katsotaan sitten asetilanne. Mali on kyllä tosi vähän. Skulliakin on. Tuun tämän kaverin takaa pääsis kyllä jonnekin alas sinne. Siellä täytyy kans käydä kyllä. Tällä hetkellä niinku vähän turistivaihde menossa. Siellä missä oli se kolme tyyppiä, saattais olla jotain mielenkiintoista kans. Tuo saattaa olla. Oh. Kantama riitti silti. Charmer ahead. Aha. Se meni ihan ylemmäksi. Eiks kaikki oli sallittua Dark Soulsissa, eikö? Toivotaan, ettei kukaan invaidaa, kun oot ihminen. No joo.
Se on tietysti aina riski. Mutta ihmisyydestäkin pääsee eroon kuolemalla, joten se ei ole niinku minkälainen menetys. Kriittisimpiä alueita sen suhteen. Mielenkiintoista tietää. Senhän näkee sitten. Ai niin, sitä ei varmaan pääse pakoon juoksemaan myöskään sitä toista ihmistä. Night Shield. Tää on ollut ihan hyvä tää Spider Shield. Tätä olisi isompiakin tarjolla. Parry on erittäin toimiva. Niin siis se kumpi parry? Tämä on vähän vaikeen näköinen. Joo, eihän sitä. Strenatli riitä tähän. Menee heti fätrollaamiseksi. Tän kanssa. Tää oli 62. Eli... 9 ja 100. Eikös tää näytä nyt vähän paremmalta? Paitsi sitten tulee Fat Roll. Piripinnassa ton painon kanssa. No, tää hämähäkkikilpi oli ihan hyvä. Siis on tää swipe. Joo. Ei se pärry tuolla. Tai
se lähtenyt oikein sen aikaan. Sama asia. Tämä on melkein yhtä hauska linnake kuin Senin linnake, mutta Senin linnake vie edelleenkin voiton, koska siellä oli niinku näitä hämäriä kiviä ja muuta sellaista. Mä saatoin saada ehkä vähän niinku tota päästä jyvälle tästä miten. Ei näitä taas. Jonkut pääsee tempoon mukaan. Se. Tuli mieleen tämmönen havainto, mitä tuossa juteltiin, että niin kun, tämmönen klassinen miekkamies nimeltä Mushashi niin kun Japanista, niin että se olisi saanut miekkailuoppia länsimaisilta ja nimenomaan niin kun italialaista miekkailutyyliä todennäköisesti. Tämmöisen jutun on. En tiedä todenperäisyydestä, kukaan ei varmaan oikeasti tiedä, että kukaan on saanut miltäkin opetusta. Mutta että japanilainen miekkailukulttuuri aateli oikein olisi saanut nimenomaan niin polokneesialaisesta traditiosta Euroopasta, niin mitä mä oon nyt harrastanut jonkin aikaa. Niin siitä saanut tota noin niinku... Ottanut innotusta ainakin. Tää on niin ritarien tästä lokulla ei voi. Ihan ok tekoilla. Kiva tekoilla. Taas muuten nollassat noin sielut.
Aika jännä, siis mullahan oli kertynyt jo 4 tonnia. Eikö mä taisin menettää ne katolle joo. Eli tässä ei pitäiskään olla mitään hyvä homma. Mä rupesin miettimään taas, että onko... Siitätin instant replay. Joo, mä luulisin, että se on tuo katolla se. No. Nyt jonkinlaista niin kuin sieluvuotoa on havaittavissa. Okei, nyt pidetään silmillä nyt tota sielumäärää ja sitä, että missä sen pitäisi olla. Ah, en ollutkaan tuossa takana. Tästä pääsee. Tässä on joku. Tämä menee kerroksen läpi alas. Joku on kuollut tossa. Ja tuolla. Try headshots. Interesting. Ja pois. Miten toi on mahtunut edes tonne sisään? Mä oon kyllä tykätty lohikäärmeitä. Ai niin, ne Loressahan oli, että ne lohikäärmeet oli metsästetty aika lailla. Kuoliaaksi. Täällä on kyllä, nää on selkeästi omistautunut lohikäärmeiden. Aha, sieltä tuli vihane varti. Voisi ottaa vähän pitäisyyttä. Tältä paikalta pitäisi siis löytyä noin sielut. Aika jännä, että toi näki mut tuolta ylhäältä ja lähti sitten niinku... Joo, try shots on hyvä ohje, jos tyypillä ei oo päätä. Tää aika jännä, että toi niinku lähti siis alhaalta rynnimään. Onko siinä nimenomaan toi tyyppi, mikä jahtaa mua?
Kai oon nähnyt muuta. Kai se pitää hoitaa sitten. Sitten sinulla oli keihäs, tämä on täällä on miakka. Ei voi olla sama tyyppi. Nyt kun toi tuli hoineltua, niin voisi itse asiassa käydä katsomassa, mitä siellä salaseinän takana on. Tuo näyttäisi ihan siltä, että siinä olisi joku, mutta... Beware of enemy. Beware of miscreant. Tää on kyllä hirveen epäilyttävä taas kerran. Eikä pelkästään epäilyttävä vaan. Ei järjestä, järjestä. Miten tästä pääsee muuten irti? Onko se insta kuolema, jos tolle jää kiinni, vai että pääseekö tosta jotenkin niinku vapaaksi? Aika syvältä toi paikka kyllä. Tosin se on kellari, joten kellarit on tuppa olemaan aika syvältä. Prosenttiosuuden. Joo. Näyttääks teistä niinku toi ontuis? Se on niin jäykän näköistä se kävely, niin... Se on vaan puujalka. Tehnyt tämän saman virheen monta kertaa peräkkäin, eli etäisyyttä vaan ja mieluummin ehkä, kun jää vaihtamaan osumia. Ei ollut mitään sieluja tossa. Mä en pysty lyömään seinän läpi, mutta toi pystyy, selvä. Mimin luona pitäisi käydä uudestaan vai? Meinaako? Niin on silloin kyllä pakko olla jotain vähän luuttia.
Tää sali. Niin se miimi oli alakerrassa. Eli siinä on se yksi tyyppi tiellä. En mä pärjää. Niin ei tässä pärjää. Joo, ei se miimin luona käynyt, niin oikein onnistu. Kokeillaan nyt uudestaan. No niin, yksi miimi pitää hakata. Koska onhan se vaan pelkästään nolo hävitä miimille. Ei taas! Mitä mä join? Club. Ovelin kamat täällä. Ja todennäköisesti lisää mimeä. Ei sentään. Dragon Tooth. Okei, täältä löytyy ihan hyvät lootit. Oveli on jättänyt näköjään kamansa tänne. Taas nyt. Tää on juurikin tämmönen hypertankki, tankkipanssari. Sillä on mahdollisimman paljon vaan metallia. Paras panssari, joo. On se kyllä melkoinen. 92 ja tässä siis kolmasosan tota noin niin kuin ja huomattavasti paremmat noin resistanssit nimittäin. Okei, tällä hetkellä siis on 3,2 kiloa ylipainoa.
oli ihan kohtuullisen raskaat kamat päällä siis. 3,5. Havelin kypärä on tommonen ihan järkyttävä kans. Hieno liian läski. Ja mekko päällä, koska miksi ei. Niin tääkin oli joku kompromissi, miksi mä pistin tän päälle, että olis itseasiassa... Black Ironitkin on aika painavat. Neljä. Physical Death. Joo. Paitsi että mä haluan oikeesti välillä etäisyyttä siis. Ja tää fat... tää medium rolli on ihan ok, mutta fat rolli on oikeesti jo liikaa. Samalla tietysti jos sais pystyis vähän kantaa enemmän, niin sitten vois... Joo, ei toikaan kyllä hirveesti paranna. Tää on ihan hauska. Joo. Jos mennään paino loppuun, niin... Tai... Kantokyky, niin sitten vaan säkkiä päähän. Se on... Havelring. Joo, se voisi olla kyllä ihan jees. Niin Havelilla pitää olla joku tämmönen näin niinku... Taikasormus, muuten se ei pysty kantaa omaa panssaria. Joo. Hakataankohan mä Havelin jossain vaiheessa? Mä voisin arvailla, että varmaan jossain vaiheessa niinku... Saattaa olla edessä semmonen tilanne. Mikäs tässä? Gravelord Servant. Mikähän tää nyt on sitten? Okei, eli mä pystyisin vaidaamaan jonkun paikan. Jos haluan. Kyllähän se täytyy ainakin kerran kokea. Failed to invite. Okei, selvä. Ei sitten. Sitä menettää, voisin menettää muuta kuin henkeensä, ja sen menettää kuitenkin tässä pelissä, joten niin kuin aivan sama. Eikö se vähän niin ole, että... Ihan kiva, että noi huonekalut ei hirveästi estä. Kyllä hirveen pulkki toi mun panssari. Oh.
toisen läpipelun juttuja enemmän. Joo, arvasi. Pallista tyypillä. Kaivaako se kohta? Joo! Mieleen voisi vähän ehkä grindata taas statteja. Mä oon nyt menettänyt tänään niin hirveen läjän noita sieluja, niin tuli vaan mieleen, että voisi sitäkin alkaa pikkuhiljaa taas jatkaa niinku sitä omien stattien kehittämisoperaatiot niin, ettei oo aivan niinku suuri kimus, kun päästään eteenpäin. Purtaassa menee ihan sekaisin. Olisi tappanut, mutta ei sitten. Idea tiivistettynä on se, että tuo Gravelord Servantin itemi, joka synnyttää muiden pelaajien maailmaan vaikeita vastustajia, joka katoaa vasta kun joku niistä pelaajista kyllästyy siihen, niin invaidaa Gravelord Servantin maailman tuon Kolsaanin kautta, mitä äsken yritit tehdä. Eli se Gravelord Servantti on mitä todennäköisemmin New Game Plusassa, eli jo kerran läpäisit pelin, tosin sanoen susta ei olisi ollut mitään vastusta. Ymmärrän. Ymmärrän, tämä on hyvin selkeä juttu. No. Tää paikka.
se avaamaan. Toisella puolella ainakin yksi on hakattava. Eiku. Eiku niin, mä aloitettiin tässä. Otan siihen väärässä, henkisesti väärässä kerroksessa. Ja sitten mä oon katsellut yhtä käytävää, että siellä oli se jousimies, mutta sitten mä tapoin sen. Eiku on se vielä siellä. Selvä. Does not open from this. Okei, sinä olet minun seuraava uhrini. Tämä reitti, tosta pääsin ylös. Onks täällä jotain, mitä mä en oo vielä kattonut? Niin joo, terve. Tota mä en oo vielä kertaakaan tappanut. Rullasin päin noin. Muuta olisi saattanut mennä hyvin. Keihät miehet on kyllä vittumaisempia. Ne on. Keihäs on äärimmäisen tehokas ja hyvä ase. Etenkin jos sitä käyttää niin kuin, kilven kanssa. Miten on historiallisesti käytetty? Nimenomaan kilven kanssa. Se vaatii ilmeisesti jonkin verran harjaantumista, mutta se on oikeasti niin kuin aika vörttiä. Keihätä on todella pitkään käytetty eri muotoisina ja esimerkiksi niin kuin, karoliaanit niin kuin, Ruotsin niin kuin imperiumin loppuaikoina karoliaanit käytti sillä, että joka kolmannella tyypillä rivissä oli niin kuin siis tommonen niin kuin ihan paikki, eli hyvin pitkä paikki on niin kuin sillä tyyliin niin kuin
4-8 metriä about suunnilleen, sen pitkä keihäs. Ja muilla oli musketit, koska ne on niin kuin, niillä, on niin niillä pystyy niin kuin poimimaan kavereita vastapuolelta hengiltä. Niin. Se toimi niillä, eli niin kuin aina niin kuin Ruotsi ja suomalaiset joukot on mennyt lähitaisteluun. Tosi, kun muut kansat on ehkä paukutellut kauempaa niin kuin taistelukentällä, niin meikäläiset on mennyt lähitaistelua. Hehehe, pääs virti. Pelaajalla oli vaikeuksia pathfindingin kanssa tuossa, niin ei tota noin niin tuolla tekoälyllä. Nyt mä suunnilleen tiedän mihin se jäi se sielu, kasasieluja, niin ei niinku menetä paljon. Tää oli kyllä kilpi ylhäällä, mutta ei se mitään. No niin, hyvä homma. Sieltä sentään yksi tota noin niin kuin yksi tosiaan tulee. Joo, ei siis siinä on keihässä on omat puolensa, että minkä takia miekkamiehillä on niin kuin sama ulottuvuus ja samanlainen ase yhtä nopea. Se on niin kuin aika tasapuolista. On taas väärään suuntaan menossa. Niin. Tää oli ihan hyvä. Sitten katsotaan, mitäs sitä rupeis nostamaan. Tää tyyppi on edelleen täällä nuotiolla. Noni, eli tässä on nää statit. Dexaa vois edelleen nostaa ton pääaseen vahinkoa 3 pisteellä. Vähän puolustusta lisää. Ok. Kestävyys on ihan jees. Mutta tällä hetkellä ehkä jos mä haluaisin pelata Dexa-buildia, niin tää vaan pitäisi nostaa ylös. Et mä sanoisin, että mä lähden nostamaan Dexaa tässä vaiheessa. Koska siitä on niin kuin yleisesti ottaen aika hyvä hyöty. Staminaa voisi ruveta myös pohtimaan seuraavaksi. Tällä hetkellä mä oon ihan tyytyväinen ollut siihen. Se on vaan niin kuin oman pelaamisen tulos se, että jos loppuu stamina kesken. Noin. Vitality on jo kestosuositti, mutta nyt päästiin sen tämän vähän eteenpäin, mikä on sellainen niin kuin hieno juttu.
Finally, the legendary cursed artifact. Is it video games? Yeah. Cool games. Wow. Museum is now open. Haunted PS1 Demo Disc 2021. Admission is free. Visit now, and you might even leave alive.